Moi. Aika moni varmaan, en mä tiedä, mutta siis ihmiset pelaa nykyään tosi paljon online-pelejä. Ja esimerkiksi PlayStation 3 sellaisia, että voi chattailla toisten kanssa, you know. Ja sit mä aloin tossa miettiä, vittu tuolla liikkuu joku. Mä aloin tossa miettiä siis, mä oon pelannut SSOta nyt yli vuoden. Ja sit mä aloin miettiä sitä, että mitä helvettiä ihan oikeesti, että ihmiset pitää alkaa miettiä sitä, että mitä ne tekee onlineista tai mitä ne sanoo. Koska ensinnäkin ihmiset spämmii siellä. Se on eka juttu. Et ihmiset spämmii oikeesti paljon just kaikissa online-peleissä. Se on joku uusi villiidys, että jes, spämmitään, saa huomiota. Ja siis se on niin noloa. Siis ihan oikeesti. Kuka luulee oikeesti tulevansa huipulle ja kuuluiseksi siitä? Varsinkin sille, se mun mielestä menee silleen, että jos oikeesti ihmiset luulee olevansa täällä, ja sitten ne alkaa spämmiä, niin mä silleen ja mun rinnalle. Ei, vaan siis ihan oikeesti niiden taso laskee ihan vitusti. Ja mut sit jos ihmiset juttelee nätisti Globalissa, auttaa ihmisiä, näin, niin kyllähän niiden taso nousee paljon enemmän kuin spämmirunkkujen, ihan oikeesti. Sit mä haluan ihan oikeesti avoimesti sanoa, että yksi ainut klubi SSOssa, mikä mua on ikinä ärsyttänyt, ja mä en sano nyt sen nimeä, mutta siis sanon suoraan, että se on ihan paskaklubi. Siis mä oon ollut siellä 2-3 kertaa kai. Kuitenkin. Ja se on niin nolo. Siis ihan oikeesti. Vittu. Se on missään täynnä itsensä. Ja itseänsä. Omaa itseään. Hienoa. Ihan oikeesti ihmiset, varsinkin siinä klubissa, siinä on yksi ainut ihana ihminen, Sheila, hello! Ja siinä on oikeesti yksi, moi! Se on yksi hemmetin ainut ihminen, josta mä pystyn pitämään siinä klubissa, koska kaikki muut on sellaisia vitun runkkupusseja. Ja siinä on hetula. Niin, sä muistat ton. Piper. Ja joo. Ja vittu nää on rumaat. Oota. Joo. Ihmisten pitää miettiä, mitä ne sanoo onlineissa. Koska ihan oikeasti maailmassa on niin paljon, varsinkin jos ihmiset lukee yhtään lehtiä tai katsoo yhtään pysyy ajan tasalla, niin varmasti moni nuori tietää, että on tosi monia nuoria, jotka ottaa itsensä tosi herkästi. Ihan vaan sen takia, että niillä on vaikka anoreksiaa. Ja, sori, mun on pakko käännellä mun kättä. Tai sitten ne on jotenkin, ne on masentuneita tai jotain, ne on tosi lähellä sitä, ne viiltelee itteensä tai on viilellyt itteensä. Ne on niin lähellä kuolemaa. Ja sitten ihmiset menee sanoa jonkun riidan keskellä jossain online-pelissä, tapaa itses. Ja sitten kun seuraavan päivän lehdessä on jotain, että nuori hirtti itsensä, niin kaikki on okei, ei ole varmaan mun syytä. Ja sitten ne just alkaa. Siis niitä pitäisi oikeasti miettiä, että mitä ne aiheuttaa toisille ihmisille. Niitä pitäisi oikeasti miettiä, että onko se sitten niiden syytä. Niitä pitää oikeasti miettiä, mitä ne sanoo. Joo, ei mulla varmaan muuta. Mutta joo, mä menen laittaa tätä nyt sinuttiin. En menekään. Mutta ihan oikeasti ihmisten pitää vähän miettiä sitä, että mitä ne sanoo. Koska mun yksi kaveri on tosi masentunut tällä hetkellä. Ja se pelataan sotapeliä, mä en ole ihan varma mitä. Ja se sanoi kerran, että sillä oli sanottu, että vitu huora tapaa itse. Tää on poikien peli, tää on poikien peli. Ja siellä pelaa itse asiassa 3 tyttöä, se ei samassa roupissa sillä hetkellä pelas kuin se.
Ja ne oli paljon idiootempia kuin se. Mun kaveri osaa oikeasti pelata. Ja mun kaveri oli oikeasti sillä, että se ei ikinä tehnyt itselleen mitään ja sit se viilteli. Ja mä olin niinku, että anteeksi mitä? Mä menin seuraavan päivänä sinne peliin ja ammuin ne kaikki. Moikka! Mä näytän teille vähän, miten hienot maisemat. Näihin kuviin ja tunnelmiin